Moi moi, täällä me pelataan Minecraftia, ensimmäinen episodi siis alkamassa parhaillaan ja nyt tutkaillaan tässä spawnimme ympäristöä. Joo. Joo. Hei. Hmm? Jetch, mihin lähdetään? En tiedä, lähdetään vaikka tänne suuntaan. Joo, lähdetään. Oho. Älä mennä kovaa, mä pysyn perässä. Ukset. No niin, mä pysyn. Aavikko, onpa karu auto, aavikko. Käydään noita kaktuksia vähän. Joo. Hei mitä? Hei miksi tuu kattoo? Tipuin. Kattoo. Hop. Mitä? Voit tää sus. Kyllä se. Tos vähän. No. Tossa spawneri. Tää näkyy tosta läpi. Näkyykö? Hei siellä kuuluu skeletonia niin. Mennään hakee puuta tähän hakkuun. Katon sitä chesti jossain. Häh? Mä oon sitä chesti jossain taas kerran spawneri, missä oli chesti täällä. Okei. Käydään nyt Venässä Kerran siellä käy hakee puuta. Täällä vaikka kaktuksia sillä välin. Okei. Mä löysin lampaita täältä. Tapaan mene. Joo, tän nyt. Tuli semmonen fiilis, että mä laitan kuolla nälkää. Okei. Että siellä chestissä olisi sit ruokaa. Apua. Apua. En mä nyt lampaat jaksa hakkaa. No älä hakka tänne. Joo. Hyvä alku kuitenkin. Jep. Näin spawneri suoraan enää. Jep. Venämme pätkäsen nopea vähän sen. Moi! Me pidettiin tossa pieni tauko, kerättiin kampsut ja kimpsut. Niin mennään nyt tutkimaan mitä täällä on. Ja näet tän. Mä otan vaikka tästä jostain. Lapiot. Joo, mä kaivan sillä välin tän paikan ylös. Joo, tai hakkassa noin mossit tosta. Ok. Hei mitä? Oh sori. Ai hidasta. Oho hei! Chesti! Ujuma! Mitä siellä on? Mennään mä avaan siihen just. Ujuma! Joo. Mitä kaikkea täällä on niinku? Vaikka mitä hienoa. Siis oikeesti, ota sä nyt chestit. Siis mitä hittoa? Mä otan sen chestin nyt vielä tosta. Katsotaan onks täällä jossain se spawneri. Noin paljon tavaraa siis. Siis oikeesti. Timanttihakku. Vut? Siellä timanttihakku. Oli. Huhhuh. Älä vaan. Uju. Sit siellä oli 29 paistia. What? Kato mikä täällä on. Mitä? Kato. Mikä? Ui vit. Kyllä hei, nyt täytyy tarkistaa, että hitsi, mulla on peacefully. Se meillä ei oo tortseja, me voidaan nyt pitäkää sinikulla. Mutta tässä on auringonvalo, niin Ei väritään. saa, niinpä. Mikä löytö? Tällaisia pitäis saada enemmän. Joo. Niin kuin nauhalle. Mhm. Varsinkin tuli heti nauhalle. Niin. Ujuma. Tehdään taas tohon viereiseen siihen tohon niin talo vaikka. Ja tehdään tähän meille mob trappe. Joo. Kun etsitään nyt vähän tähän ensin. Joo. Joo, tutkitaan tätä. Tehdään vaikka joku polku tonne kunnon maalle. Meillä ei ole vielä riittäviä resursseja sen tekemiseen. Jep. Graveli oli hieno. Hei Venä muuten, mulla ei ole tekstura päällä, mä pätkäsin taas vähän sen. Moi, nyt on Jessilläkin tekstuuripaketti päällä. Ja... Tai nyt, onko sulla mielestä niinku mahdollista, että sieltä löytyy joku 64 chestiä? Mitä me tehdään niin paljolla? Niinpä. Katos vaan. Tää on hauska löytö. Jos osataan tehdä enää tätä mob trappia. Joo.
Mä lähden tonne kunnon maalle. Otetaan sitten talousmaalle. Joo. Ja texturepäkki on tosiaan Spaxi. Jään tähän ihan viereen. Niin ja Spaxilla pelataan. Niin. Ei, täällä on lampaita. Ruoutta. Terveydeksi. Kiitos. Mut hei, tuota paikkaa saa hukkaa. Hei, merkitään se Mostoneilla. Tässä on semmonen 11 blokkia pitkä kaktus vaikka. Kävisikö? Okei. Mulla on tässä 11 kaktus. Taas tuli. No niin, tossa on toi crafteri, minkä sä äsken teet. Venä, mä merkitsen sen tosta. Ouch. Ja me ei voida kuvaa muuta kuin pitempiä kuin 10 minuuttia. Ai 10 minuuttia. Niin, koska... Voi päästä monta jaksoa vaikka putkeen. Jep, koska bändikään. Enkä mä jaksa ostaa Frashia, liian kallis. Hitsikö tässä on sitä Movie Makeria? Mä kuolen. Pammut sinne, missä oot. Häh? Ja pammut sinne, missä oot, kuolen. Joo, mennään. Pystyykö tähän muuten lataa Movie Makeria tähän mun koneella, kun tää on... Onkohan tää 500? Hyvin, en pysty. Okei, mutta... Miksi tässä ei tullut alkutoimintoa sitä Movie Makeria? Ei se tuu kaikista. Eikö? Tiedätkö, voit epäammut nyt kiltä. Joo, Venä, mulla on... Mä tapan nää lampaat tässä nopein. Sitten on X. Se on spawnin tää. No nyt mennään, pitää löytää takas sinne. Yes, se on. Mennään takas sinne ohi. Ei, täällä on yli liikaa lampaat, hei. Mun kamat on siellä. Okei, no mennään sinne. Jos me löydetään se vielä. Pitää varmaan pätkä. Eikö se on tossa? Ei tarvii pätkästä, mä oon siellä ihan just. Tää on varmaan edes mutta vanha tulivuori tästä vuori. Oliko tässä tulivuoriakin muuta? Hieno. Ei tässä on muuten koalia. Mene tonne aavikolle, kyllä sä löydät se ite. Mä hakkaan nää koalit. Kyllä siellä se pikku kaktus tuonne. Ja mun kamat siellä. Häp? Me ei voi lähteä kovin pitkälle tosta meidän paikasta. Jep. Se muuten kerro. Ai toi vuore, mihin mä aion tehdä talon. Tai tehdään talo. Onko se se vanha tulivuori vai? Mä löydän. Mä löydän. Okay. Mä pätkäsen vähän, mä käyn hakemaan jotain juotavaa. Moi! Täällä taas piti pieni paussi. Nyt Jälleen kerran. pieni paussi, niin no ei se nyt hirveä iso paussi ollut. Niin, no mut anyways, mä löysin kamat ja Jesse löysi hiiltä ja Joo. niin edespäin. Elikkä nyt meidän varmaan täytys tehdä talo. Joo. Ei meillä ole kauan enää aikaa kuvattavaa, että kohta pitää lopetella jo. Niin. Hei, miksi mun taisin löytää täydellisen tuon vuore? Toi vuori tossa. Oi, se on hieno. Sinne siis. Joo, sinne. Oho, tossa on Hei, pieni. no niin, nyt meidän täytyy lopettaa. No niin, moro.